Tervetuloa Urkon läskiherkkuihin ja tänään apukokin kanssa teemme vappusalatin. Ja vappusalattiin tarvitaan rakettispakettia. Yksi pussi. Noin. Syötkö sinä omenaa? Okei. Me pistetään sinne kiehumaan ja nyt aletaan kiehua semmoinen 5 minuuttia. Aha, siellä. Ja tähän vappusalattiin tulee omenaa, suolakurkkua, kinkkua, limettiä, hernemässi paprikaa, smetanaa, majoneesia, toistakin majoneesia, kermaviiliä, suolaa ja punasipulia. Mausteeksi laitetaan savupaprikaa ja valkopippuria ja suolaa. Ja tästä laitetaan myös tuosta suolakurkusta sitä mehua sinne, mutta sen näette sitten kohta. Nyt me tässä apukokin kanssa keskitytään pilkkomaan nämä kaikki tavarat valmiiksi ja keittämään tuo rakettispaketti. Niin. Aha, meinaatko nää sitä maistaa? Maistan vaan, jos siltä tuntuu. Niin, palataan asiaan sitten, kun valmistellaan tuo varsinainen salaattiosuus, että jätetään nämä ikävät pilkkomiset tästä pois. Eli kohta tapahtuu jotain. Asia, nyt on pilkottu juttuja. Ole hyvä, sinulle lusikka. Ja sitten aloitetaan tämä homma, että otetaan täältä tuota majoneesia sinne. Täällä purkin pohjalla on vähän hienoa. Noin. Sinne no. Okei, tato. Sitten laitetaan smetana sinne. Noin. Ja sitten laitetaan kermaviili. Nämä me voidaan laittaa roskiin. Sitten me ruvetaan sekoittamaan. Meidän tämmöinen taistelun sekoitus. Noin. Sitten meillä on täällä... Meillä on täällä vielä tämmöistä majoneesia, niin laitetaan. Mä oon sitä ollut paljon. Elätä sitä kaikkea. Varmaan aika mukavasti sitä. Sitten otetaan suola. Onkos meillä kuule tänne se tämä tää? Sinä saat kaalata. Pukki laittaa tähän, sinä kaalat, joko? Joo. Joo. Sitten. Sattuko pää? Joo. Sä alat olla liian iso tähän hommaan. Noni, kaadepa se sinne. Noin. Sinne laitetaan suolaa. Noin. Teelusikallinen, sinne vaan. Haha, tää meneekin tällä lailla. Hyvä. Sinne vaan. Okei, tato. Joo, sinne kaadepa sinne. Tänne. Sinne on hyvä. Noin, siellä on suolaa ja... Äsken Jane maistoi vähän savupaprikaa sillä lailla, että pistin sitä teelusikallisen suuhunsa ja mitenkäs sitten käy? Mä laitan lusikkaa. Joo, noin. Savupaprikaa sinne. Okei, mä laitan itse. No laita. Noin. Joo, laita us. Joo, sinne vaan. Ja yritän olla leikittää. Sitten tarvitaan vielä tätä valkopippuria. Mä laitan itse. Joo. Noin, vajaa teelusikallinen. Sitäkin. Varo, tee tuossa päällä. Tee sinne päällä. Sinne niin. Niin, ei hyvä. Kaikki. Ja täällä on vähän roiskunut, mutta se ei meidän haittaa. Sekoitetaan tämä juttu noin. Noin. Meillä on tämmöiset vappupaistelut tässä. Nyt sitten maistetaan, ootas, maistetaan. Älä. Sinne. Vähän tarvii suolaa lisää. Mä en suolaa laittaa aina. Pistä käsi. Noin. Ja. Sitten laitetaan kurkun lientä. Noin. Ja täällä kokki näköjään meille maiskuttelee ja syö kinkkua. Varo, nyt roiskuu. Hiljempoa. Totta! No.
Sitten laitetaan... No, mustika makkaa, sun ei oikeesti laita. Laitetaan nämä. Joo. Noin, sipulit sinne. Se on sinun. Noin. Kiitos. Sitten laitetaan maustekurkut sinne. Kurkut on susika. Noin. Nyt näyttää siltä, että kinkusta on suuri osa jo syöty. Laitetaanpas täältä nämä. Tähän näihin omenoihin laitettiin jo se yksi limetin mehu, tuonne puristettiin sekaan, ettei ruskistu tuossa odottaessa. Meillä on siellä omenat. Varovasti. Vabau. Varovasti. No. Sitten laitetaan kinkku. Kinkku minulle. No. Nyt meillä on siellä kinkkua. Varovasti. No se ei vaikka tiedä, että minä olen. Varovasti. Noin. Ja sitten vielä meillä on rakettispakettia ja tuossa meni hernemassi paprikat sinne. Sitä. Niin, vähän tulee tämmöistä vappuväriä sinne, eli punaista. Näin oikein, no niin. Hei. Nyt meni lattialle, ei saa lattialle. Soisko? Varovasti. Noin, ja sitten täältä tämä keitetty rakettispaketti. Joo. Niin, laitetaan se sinne. Noin. No niin, hei Jane. Nyt menee aika paljon lattialla. Vähän varovaisemmin, kiitos. Noin. Älä pidä sitä siinä, muuten ne kimpoilee lattia. Nyt meidän pitäisi saada sekoitettua. Ei liikaa. Tavallaan, kyllä täältä pohjalta. Noin. Tehdään tavallaan. Hei. Nyt menee. Ei saa lattialle laittaa sitä, Jouko. Sinä saat syödä kaikki tuolta, mitä on tippu. Jouko. Ei. Eikö? Nyt on tiukkana meidän apukokki tässä, että ei saa ukki noin neuvoa. Mutta ei se mitään. Kyllä me tästä selvitään. Keittiöhän on vaan siivoamista varten ja aina roiskuu, kun rapataan. Että ei se tarvitse harmitella yhtään. Mutta maistetaan tuosta vähän. Näin, kato. Tämä on muuten valmista. Tämä kun tekeytyy pari päivää tai päivä, niin sittenhän tämä on parhaimmillaan, mutta minä luulen, että tämä tekeytyy ehkä tunnin tuolla jääkaapissa ja sitten minä rupean syömään tätä. Okei. Tämä on niin kuin sinne. Minä haluan syödä kinkkua. Sä haluat syödä kinkkua. Tuossa on kinkku. Ei. En mä tykkää ruokaa. Et tykkää ruoasta? Joo. Pistetäänpäs näitä täältä. Näitä ylimäärisiä sinne. Niin, tämmönen on helppo vappusalatti. Varmasti parempaa kuin kaupasta ostettu. Nyt kun teillä on resepti, niin tehkää vapuksi. Ja seuraavalla kerralla tulee sitten se pizza. Sanotaan ja ne heippa. Heippa.